Morjesta kalastuksen ystävät ja tervetuloa uuden videon pariin. Tänään pääsette katsomaan, kuinka minä teen vieheämpärin, jossa voin säilyttää kalastuksen aikana käytettyjä vieheitä. Eli syy, miksi me tää ämpäri tehdään, on se, että sen sijaan, että ne vieheet on siellä lattialla tai penkeillä sun muualla säilössä, jossa niiden päälle voi vahingossa astua, niin me saadaan ne tänne nätisti roikkumaan koukkuihin ja ne kuivuu siellä ja vesi kertyy tänne ämpäriin. Ämpärinä meillä on tällainen hevosten syöttöastia, jossa on tällaiset koukut täällä, että se saadaan hyvin laitaan asetettua, niin se pysyy paikallaan. Koukkuina me käytetään tällaisia 25 millisiä sinkittyjä teräskoukkuja. Se sinkkikerros hidastuttaa niiden ruostumista. Nämä koukut saa myös käsin kierrettyä tänne reunalle. Mutta se on vähän liukas ja pyöreä toi, niin mä ajattelin tehdä eka akkukoneella, jossa on 2 millinen terä, reijät tonne reunalle täältä ulkopuolelta ja sitten kiertää valmiisiin reikiin nämä koukut paikoilleen. Aletaan tekemään. Vieheämpäri on nyt valmis ja kokonaisuudessaan tää kustansi noin 20 €. Ja jos pidit tätä videota hyödyllisenä, niin käy ihmeessä tykkää videosta, niin me tiedetään, että tehdäänkö me tällaisia jatkossakin. Ja ei muuta kuin kireitä siimoja.